No niin, tunturimani tässä terve ja hyvää uutta vuotta 2025. Tämmöiset uudet kujeet oli, että keväällä vaihon öljyt autoon ja öljyt ja nesteet, ja se ei nestettä kuluttana kuin vasta syksyllä sitten syyskuussa rupesi, että joutui lisäämään jäähdytysnestettä ja etin vikkaa ja epäili, että se on vesipumppu, mutta se on nyt tämä öljyjalka, joka on näissä semmonen yksi probleema, että tuolta on lohena tuo jäähdytysnesteen tiisteen tukiseinämä, tuo muovia tai mitä tämä on, tämmöistä tämä kotelo, ja se vuoti sieltä jäähdytysnestettä, sai 0,5 litraa viikossa laittaa, ja sitten tein pielavetisen siihen järjestelmään, niin sitten 2 kertaa pitemmän ajan jäähdytysnesteen vaihto kesti, mutta sitten mä ajattelin, että mä vaihdan moottoriöljyt ja otin öljypohja suojamuovin pois, niin siellä oli se äänieriste levy ja pohjasuoja niin ihan öljyssä, ja alumiiniöljykoppa oli jäähdytysneste öljysekoituksessa, niin mä silloin tulin siihen tulokseen, että se on mahdollisesti tässä se vika, ja niinhän se oli murtunut tuo ja se mahdollisesti sitä öljyä rupesi kuluttamaan, niin se varmaan oli joku näistä samalla lailla murtunut näistä puolen. Se on öljyssä tämä kanssa ulukko. Tai sitten täällä on joku hiusmurtuma vastaava, että se näyttäisi niin kuin noin ei hyvältä nuo. Tämä aika iso työ oli vaihtaa tässä pihamaalla. Se on niin ahtaassa paikassa, se on tuolla lohkon kuppeissa ja joutuu purkamaan jonkun verran siitä letkuja, ja 4 tuntia siinä meni. Ja nyt on jäähdytysnesteet pysynyt, on tuossa ihan keskivälillä säiliötä, ja seurata tilannetta vaan. Ja sitten kun se kuivaa ja puhistuu vähän tuo pohjaosa, niin mä pistän sen pohjamuovin paikalle, ja samalla teen tuommoiset pukit, matalat pukit, että mihin on hyvä ajaa. Ihan kätevät tuohon hommaan. Ne on 150 milliä leveät, että 6 tuumaa. Siinä on tuo viistepinta, niin se kun tarttuu tuo rengas, niin se nousee. Silloin se ei karkkaa alta niin kuin ne kaupan pukit. On mulla yhdet semmoset, ja sitten viimeisesti tein nuo kesällä nämä isommat pukit, eli mulla on täällä myös pukit. Saa korkeammalle keulan. Ja nyt voi ajaa tähän yläosaan korkealle keulan ja sitten taakse pistää nuo matalat pukit, niin valuttaa vähän, niin se on koko lailla auto sitten vaaterissa nostettuna. Että tämmöstä. Ei tässä sen kummempia, nyt on alkuun voisi vähän näissä remontteissa mennyt, ja nyt on toista viikkoa auto ollut tuossa parkissa, niin kokeilleenpas tätä Skodaani pyörimään. Että mitenkä se lähtee. On ollut 2 tuntia lämmityksessä, mutta ilmeisesti semmonen öljypohja säteilylämmitin tässä on, että
Että voi olla, että se 2 tuntia ei ole hirveä aika. Se on aika heikko tuo akku, mutta kyllä se lähtee käyntiin. Moottorivikavalo pallaa tässä ja elikkä tuo mihinkä vaihon tuon öljyjalan, niin se on 1.6 turbodieseli. Tämä on sitten 1.9 turbodieseli. Tämä on vanhempi auto. Mutta on sillä lailla siistikuntoinen auto, että tämä tuli Äkäslompolosta sieltä, mistä Mauri sillä rekalla ajelee Saksaan ja Hampuriin tavaraa. Niin tämä on sieltä Äkäslompolosta tullut auto. Ostin ihan puhelimen kautta ja sitten kun oli menossa tuonne ulkomaille kaveri, niin se toi sitten tähän tullessaan. Tää on mukava peli ajaa kanssa. Ei kolise eikä rämise. Siellä on, tämä on pakettiauto. Siellä on tilaa. Ollut suksiin kuljetuksessa ja vararenkaiden kuljetuksesta. Hirveän siistit on tuo takatila. Nyt minun rojua on siinä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Niin täältä Lapinlahdelta, niin se on moro.